morjesta pöytään Jokke. Sä oot ajatellut hommata semmosen MTV Total-paketin ja kättä lippaa sulle siitä. Samaan aikaan sä mietit, että mitä jos et pystykään pidättele ittees. Et mitä jos sä hurahdat meidän ravilähetyksiin ja hommaat oma hevosen, vaikka me molemmat tiedetään, että sä saat ihottumaa eläimistä. Tai jos sä rupeet kattoo formulaa ja suihkutat kuohujuomaa sun pomos päälle kanttiinissa. Tai kun kattelet keihää heittoa, niin iskeekin tarve vetää päälle miestrikoot, vaikkei sun koskaan kannattaisi olla niin extempore. Mut älä nyt tommosia mieti, Jokke. Ei nää oo mitään päihdeaineita. Nää on vaan kanavia, jotka sä saat varsin huokeesti osoitteesta mtvtotal.fi.